No niin, 4-4-5 balanssia, lähdetään katsoa, miten lähtee. Se oli tosiaan yskittää. Okei. Chill, I'm smoking. Joo, kato, kun Kyllä aika Aika hyvä aika kurjalta näyttää. No niin. No niin, lähemmäs. Joo, lähemmäs vaan vielä kerran. No, Vittu. okei. No joo. Sitä vittu. Mille sä naurat? Etkö kuivu? Mille sä vittu luulet? Mitä vittu? Millä vittu perusteella esillä lautelet? Mitä vittu? Millä vittu perusteella? Millä saatan? Niin. Mitä helvettiä? No, Vittua. Mitä helvettiä? Millä perusteella esillä on löytyy yllätyksiä? Mitä vittua? Mitä vittua? Se on hauska, mutta mitä helvettiä? Ai vittu! Miten voititte sitä äskeisestä 3,80 €? kuusakusta. Miten tässä on? Oh, mitä vittua, ei oo ainut paikka, mistä löytyy vittu yllätyksiä. Mitä helvettiä? Mitä paskoja vaan. Paskimpia näitä kuin mun vittu alushousut. Mitä vittua? Voidaanko vaan ostaa vittu tää joku mennä nukkumaan tai jotain? No testataan nyt sitten. Oseiria. Meni vähän sekoiliksi. Ja sitten niin. Sekoiliksi. No eiks tää mun vaan kirjoittaa, että geeked up vittu kasino? Eiks tuu hyvä? Hyvä juttu vittu. Mitä vittua? Katsoksia löytyy. Ei sieltä vittu löydy muuta kuin juustoa, niin mitä vittua? Mitä vittu? Mitä helvetin grilled cheese yllätyksiä vittu? On. Mitä vittua nää bonarit on vittu? Mitä se on 15 vittu $? Millä vittu perusteella? Nyt sieltä vähän. Millä vitun perusteella tää tämmöstä paskaa? Ei sieltä. Mitä helvettiä? Joo. Mun kurkku on vittu sattuu. Otetaanko me periaatteessa tehtyä profiittia, kun total betti on euro, me saatiin 3 €? Totta. No joo. No, Joo. joo, no niin. Mitä sä teet?
Voi. Ne väärä. Meni alas sieltä oikein. Vittu se menee oikealle päin. Vittu mätikkäsäkki. Häh? En mä tiedä. Ilurius. Mitä vittua tää paska on? Toi on hyvä. Näköjään vittu tosi hyvä. Joo, no, ei edes oo. Sadasosa siitä vittu mitä on vittu. Kato Tää on itse sieltä. aika hyvä. Se on aika tosi hyvä. No joo. No. No. Vielä yksi. Anna. Näin. Voi tulla. Ei, Paskapeli. Ensimmäinen cashbackia 2 euroa. laita 5 € spin loput. 5 € Gideoneilla. Läht. Ei siis, Laita autoja, turboja ja jotain. no vittu en mä saa käyttää tätä vitun ruikkupersettä. Mistä saa autopinni? Se on siinä. Ei vittu turbon saatana. Voi. No joo no. No joo, no. No. Joo, no. Talolsavesta. Hameti. Sieltä edes löydy yllätyksiä. Mitä helvettiä? Kaveri. Kaveri poskas. Turpa kiinni helvetti. Miksi ei edes vittu paskannut, niin mikä juttu? Ei se missään vittun elämäntilanteessa edes paskannut. Mikä vittu se juutalaisjuttu oli? Niin, no nyt ei ainakaan voi postaa. Vittu se. Mitä tää on? Mitä vittu tää on? No. Okei. Aika hyvä eventti. Mitä helvetin persettä? Pitikö sun vaan niinku näyttää, että sä oot vienyt kaikki meidän vittu paskaa syvät rahat vittu? Mitä? Oliko se eventti se, että... No niin, 5 €. Ei se ollut. Oliko se eventti se, että ei tuu vittu mitään? Nyt äiti tulee vetämään mua turpaan. Joo. Gambling-featurin äiti. Oli hyvä video nyt taas sitten. Tilakkaa Yes. Sinne meni.